No niin, nyt on 5 minuutin tauko pidetty. Ainakin mä palan halusta päästä sanomaan onnea Tapanille ja Atelle, mutta otetaan ennen tätä vapaata sanaa, niin jos on kysyttävää Tapanille kysymyksiä tästä aiheesta ja väitöskirjasta, niin voitte kysyä, eli voitte laittaa chattiin kysymyksen tai sitten voitte pyytää puheenvuoroa ihan pyytämällä. Avaatte mikrofonia ja pyydätte puheenvuoroa, tai sitten voitte laittaa sieltä nostaa kättä tuolta raise hand-toiminnon kautta, eli siitä millä vaan tavalla. Otetaan tähän alkuun varmaan, meillähän on verkkolomake ollut vielä, niin onkohan sinne Tapani tullut? Tarkistin juuri, eikö ole tullut yhtään kysymyksiä. Joo. Pakkohan tietenkään ei ole kysyä, että nyt on mahdollisuus, mutta pakko ei ole. Nimenomaan. Ei näytä tulevan tota, mehän voidaan tässä muutama sana sanoa lämmitellä. Nyt Hannalla on käsi pystyssä, eli tota, pieni hetki, mä aukasen täältä tota. Nyt pitäisi olla Hanna mikrofoni auki. Ole hyvä. Joo. Näyttää olevan. Kuuluuko ääni? Joo, ääni kuuluu. Ääni. No. Mä ihan tota, ajattelin vaan avata pelin ja onnitella, että hienosti selviydytty. Kiitos. Aika kinkkisiä kysymyksiä mukana ja mä joissain kohtaa mietin, että kuinkahan Tapani tästä mahtaa selvitä, mutta hienosti selvisit. Ei, mutta semmoiset kysymykset on kiinnostavimpia, että muuten tilaisuudessa tulee semmoista tylsää tekstin läpikahlaamista. Nimenomaan. Ja nyt on Juhanilla kysymys, että kaikkeen tutkimukseen liittyy aina oho-hetkiä. Mikä oli huvittavin? Riippuu mikä on, onko se oho-hetki, siis ei semmoinen, että oho kuinka hieno vai oho miten tässä näin kävi, mutta mä arvelen, että sitä jälkimmäistä tarkoitat. Varmaan se huvittavin oli se, kun päättelin suuressa viisaudessani, että rupean tyhjentämään joitain pyydyksiä 3 tunnin välein. Ja ajatuksena oli, että mä saisin selville, että mihin vuorokauden aikaan ne pisteet lentää. Ja se johti ainoastaan siihen, että olin tehnyt sitä kaksi päivää, 2 yötä, ja olin täysin uneton, niin sitten me käveltiin suoraan keskelle norsulaumaa. Ja vietettiin 3 tuntia puussa, kun ne norsut hätkähti ja hyökkäsi meidän kimppuun. Ja tästä päättelin, että ei kannata yrittää selvittää, mihin vuorokauden aikaan pisteeseen lentää. Se ei toimi. Kyllä. Hyvä. Joo, tuommoisia oho-hetkiä ei ihan joka väitöskirjatutkimuksessa tule vastaan. Kuulosti hyvältä. Tulisiko lisää kysymyksiä Tapanille vielä, tai kommentteja? Mä voin ottaa tähän väliin. Voitte miettiä kysymyksiä vielä, jos tulee mieleen, mutta mä haluan tähän väliin tota, arvoisaa vastaväittäjää kiittää erinomaisesta työstä. Me mietittiin pitkään Tapanin kanssa, että ketä me kutsutaan vastaväittäjäksi, ja Atte oli kyllä niin kuin ilmiselvä vaihtoehto meille heti alusta. Hän on, niin kuin huomasitte, niin äärimmäisen hyvin veti keskustelua mielenkiintoisella tavalla, ja ainakin mulle tämä oli jälleen kerran semmoinen väitöstilaisuus, missä oppi koko ajan valtavasti uutta. Ei ole ihme, että Atte on palkittu opettaja myös, eli se näkyy tuosta rautaisesta otteesta. Eli suuret kiitokset Atte tästä työstä, minkä olet tehnyt, ja hyvästä keskustelusta, erittäin hyvästä keskustelusta. Upeasti haastoit Tapania, mutta niin kuin Hanna tuossa sanoi, aika mukavasti Tapani pystyi jokaiseen tota, kysymykseen, löysitte yhteisen sävelen sieltä, mutta oli hienoa se, että sulla oli kevyempiä kysymyksiä, mutta sitten oli todella tota, haastavia kysymyksiä myös, ja kaikki osoitti sen, että sä oot todella lukenut tämän työn. Sekään ei ole aina itsestään selvää, että vastaväittäjä hirvittävän hyvin tunti sitä, että aika usein kiireellä, mutta susta näkyy aivan selvästi, että sä oot todella nähnyt tässä vaivaa paljon, ja me saatiin nauttia erittäin hyvästä keskustelusta. Eli kyllä mä tuossa laitoin jo twiittiäkin myös Jyväskylän yliopisto
Jyväskylän yliopiston suuntaan, että pitäkää kiinni tästä miehestä, ei kannata päästää pois, tai sitten me otetaan hänet Turkuun tänne. Mä ajattelin, jos sanoa, että Turkuhan mielen omi. Nimenomaan. Ja sitten heti samaan syssyyn mä haluan onnitella nyt Tapan, ja tosiaan tässä on pitkä reissu takana, eli 7 vuotta oot tehnyt työtä, ja siinä on tietysti pitkä aikaa selittää se, että aika harvassa väitöskirjatyössä tehdään vuotta maastossa, eli oikeastaan putkeen maastotöitä kokonaista vuotta, ja aineistoa kertyy valtavan paljon. Kaiken taustalla unelma siitä, että pääsee sademetsään tekemään tutkimusta, ja tekee aika ekstriimi hyppäyksen. Tapanihan teki graduaan tuolla pohjoisessa hyvin erilaisilla alueilla, ja sieltä suoraan sitten sademetsätutkimuksen pariin, ja toivottavasti Tapani jatkat, ja mä luulen, että meillä on nyt, kun on noin 100 000 pistiäistä odottaa Ugandasta, niin 100 000 pistiäistä on omiaan varmistamaan sen, että Tapani ei Turusta, vaikka nyt onkin siellä Pohjanmaan suunnalla asustelee, niin tulee olemaan meillä hommissa mukana. Ja me ollaan osittain jo varmistettu, eli tuolla Tapanin kotona on tällä hetkellä myös amazonisia pistiäisiä tutkittavana, eli hommat jatkuu yhdessä. Itse asiassa tuossa ihan käden ulottuvilla. Niin justi, joo. Mutta valtava lämpimät onnittelut, Tapani, sulle. On ollut hienoa tehdä sun kanssa töitä, ja sä oot yksi niistä jatko-opiskelijoista, jolta mä oon oppinut ihan valtavasti, ja joiden kanssa mä oon tuntenut sen, että jatko-opiskelijat usein tuntee tiedettä paljon paremmin kuin ohjaajat, eli on hirveän paljon oppinut, suuret kiitokset siitä. Se, mikä mua on valtavasti lämmittänyt kanssa, on se, että Turun aikana niin Tapanilla, me ollaan huomattu, että Tapani ei pelkästään Turussa ole kiinnostanut loispistiäiset, vaan tässä on samaan aikaan me ollaan saatu, koko meidän biodiversiteettiyksikön porukka, me ollaan saatu seurata vierestä, kun tapasit Johannan PD-yksikössä eläinmuseon käytävillä, ja perhe on kasvanut tutkimuksen myötä samalla, eli ja väitös tulevat pistiäistutkijat tulee. Tulevat pistiäistutkijat, assistentit on siellä, ja tästä päästään niin kuin siihen aiheeseen, että on aina mitä mä aina sanon itse asiassa Karonkoissa jatko-opiskelijoille, niin on se, että väitöskirja ei ole pelkästään väittelijän työ, vaan se on isosti myös perheen työ, ja haluan sitä kautta onnitella Johannaa ja lapsia, ja toisaalta Tapanin vanhempia ja muuta perhettä myös siitä tästä työstä, minkä Tapani on tehnyt. Näin. Eli valtavasti onnea sekä Atelle että Tapanille. Ja tällä välin tänne on ilmestynyt yksi kysymys nytten. Eli otetaan Johannan kysymys, eli 100 litraa hyönteisiä Ugandasta. Mikä on niiden suhteen seuraava askel? Nyt kannattaa vastata oikein. Joo. Vaimo kysymässä. Tietysti löytää lisää Epirössä Johannia. Joo, mutta varmaan se tulee olemaan seuraava alaheimo. Sieltä me ollaan katsottekin pari alaheimoa, mitä poimitaan sieltä näytteestä ja sitä neulataan. Ja tehdään tismallisen samaa, mitä tässä väikkärissä. Katsotaan niitä ekologiaa, katsotaan niitä taksonomia, kuvataan lait ja verrataan Amazoniaan. Nyt tässä väikkärissä on ikään kuin luotu se pohjarakennelma, että miten me näitä pisteitä käsitellään ja sitten jatketaan samaa mallia. Mutta sen lisäksi mä kyllä haluan sitä DNAta ruveta edistämään, että nythän meillä on 6 porapistiäislajia Ugandasta, mutta ihan varmasti, jos me sitä DNAta otettaisiin, niin parisen lajia lisää löytyisi helpostikin. Tosin kaikki saa ehkä odottaa hieman koronan jälkeisiä aikaa, että tällä hetkellä se mun suurin mietintä on vaan, että onko ne pisteiset edes hyvä kunnossa vai onko ne kaikki kuivahtunut sinne museolle, kun tässä niin kovin paljon museolla tullut vietetty aikaa. Kyllä. Ja tämä DNA-keskustelu, jos saan sen verran osallistua tähän kanssa, tämä on itse asiassa loispistiäisten ja trooppisten loispistiäisten tapauksessa erittäin ajankohtainen keskustelu, ja mihin Tapanikin on ansiokkaasti tuolla sosiaalisen median puolella osallistunut tässä viimeisten viikkojen aikana. Nimittäin loispistiäiset on yksi niistä ryhmistä, jossa nyt on otettu ensiaskeleet sille, että on satoja lajeja kuvattu pelkästään
DNAhan perustuen. Ja se on herättänyt hyvin paljon keskustelua siitä, että mikä on sen DNAn tavallaan käytön rajat, että käytäänkö niitä lajien löytämiseen, vaikka myös sitten lajien kuvausten tekemiseen. Ja tämä on, täällä voi sanoa, että tässä trooppisessa pistiäismaailmassa, joka ei hirvittävän laaja ole, niin tässä on aikamoista kiehuntaa tällä hetkellä ja kuplimista eri puolilla mielipiteet kehittyy puoleen ja toiseen. Täällä on Hannalta tullut kysymys, mutta varmaan sitä ennen Aleksi ehti laittaa käden pystyyn, niin annetaan siinä järjestyksessä. Eli ensin Aleksi, ole hyvä, ja sen jälkeen mennään Hannan kysymykseen. Ai niin, anteeksi Aleksi, mä avaan sun mikin vielä täältä. Niin. Noin, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tosiaan Tapani, työ oli ihan mielenkiintoinen tällä omaltakin kannaltani, että minunhan piti tuossa gradussani tutkia vähän samaa aineistoa, mutta eri alaheimo osalta. Mutta kuitenkin niin kysymykseni olisi, että jos voisit antaa yhden neuvon tulevalle jatko-opiskelijalle, niin mikä se olisi? Yksi neuvo on aika vaikea, että silloin kun mä rupean neuvomaan, niin yleensä syydän niitä satoja neuvoja, niistä ei ota kukaan selvää enää. Mutta jos olisi yksi neuvo ja melkein yleisesti tulevalle jatko-opiskelijalle, se on sitä, että rupeaa jatko-opiskelemaan semmoista, mikä oikeasti kiinnostaa itseä, että muuten sitä ei jaksa. Että silloin, jos olisi löytänyt jotain, mikä on itseästä valtavan kiinnostavaa, niin sitten sitä tekee vaikka 7 vuottakin, mutta sitten jos ei kiinnosta, niin siitä tulee vaan leipiintynyt, että leipätyötä, sitten siitä ei tule mitään. Joo, kiitos. Hyvä. Sitten on Hannalla myös, Hanna antaa ohjeistuksen sitten taas Tapanin suuntaan, eli valitse ensi kerralla yleisempi ryhmä, niin pääsee ekologian suhteen syvemmälle ja hymiö perään. Samaa mieltä. Kyllä. Noita pimpliinejä ja vankiinejahan meillä on mietitty rusaupisteeseen, että mikä sitten vankiineillekin on joku suomenkielinen vastine, mutta sitä mä en muista tarkalleen. Siinä puhutaan jo jostain 800 000 yksilöstä tai 10 000 yksilöstä, niin silloin pitäisi päästä oikein kiinnostaviin ekologisiin kysymyksiin käsiksi. Voinko mä huudella väliin? Ilman muuta, ole hyvä. Joo, kun mä en löydä sitä kättä täältä mistään, niin mä pystyn noin. Se on ehkä niinku heti estetty, että nyt turpa kiinni. Sä olet Tapanin kanssa päätähti tänään, että saat huudella niin, koska haluat. Ei, totta. Joo, totta, tietenkin Ilari tuossa sanoi, että tai mainitsit, että jos ei Jyväskylä mua pidä, niin sitten Turku kaappaa, mutta kyllähän mä sillä yritinkin 10 vuotta sitten hakea, mutta ei otettu. Ei otettu. Ai, tulee piikkiä. Kyllä me nyt otettaisiin. No, tätä tilannetta ei silloin olisi, että siinä mielessä olisi missattu tämä, että jotain hyvää sitten toivon mukaan kaikesta. Nimenomaan. Mutta joo, et kiitos, että tietenkin Ilarille, että pyyti tähän ja sitten Tapsalle tietenkin hyvästä mielenkiintoista keskustelusta. Eli niin kuin mä sanoinkin Tapsalle ennen väitöstä jossain, että kyselen semmoisia yleisiä asioita, mihin ei ole niin kuin oikeaa vastausta. Ja vaikka niihin olisikin, niin mä en ole ehtinyt ottaa itse selvää. Eli siinä mielessä niin kuin juuri tämmöinen niin kuin itsellekin oppimistilaisuus, että vähän niin kuin perehtyy osittain näihin isoihin teemoihin. Ja sitten toisaalta se, että pitää niin kuin silleen sen perin silleen elävänä, että ei omassakaan päässä välttämättä mitään oikeaa vastausta, vaan että katsotaan, mitä siitä sitten tulee, ja yleisö sitten ehkä voi olla, että kumpikin on täysin väärässä, mutta ehkä kivempi niin, mutta että kyllä siinä oppii itsekin.
Ja ehkä sitten, mitä niinku tässä nyt sitten tietenkin Tapsalle näin niinku vinkkinä tuli, että et, niinku otit itsekin esiin tuosta niinku Turun hyönteistutkimuksen historiaa, ja sitten mekin käytiin läpi sitten tuossa väityksessä jotain niinku esimerkiksi nyt näiden joidenkin ajatusten historiaa läpi, eli tietyllä tavalla korostaa sen, että et jossain vaiheessa sitten, nyt kun sulla on enemmän aikaa, kun ei tarvitse väitöskirjaa miettiä, niin se on kyllä hirveän hyödyllistä niin kuin lukea vanhoja tekstejä ja vanhoja ajatuksia ja huomata, että ei sieltä välttämättä niin hirveästi mitään uutta tullut. Että ainoa, mitä on tullut lisää, niin on sellainen tietokone, jolla pystytään sitten simuloimaan asioita ja tekemään tuommoisia. Mutta ne perus niin kuin ne tieteelliset ajatukset niin on ollut hyvin kauan. Ja siinä mielessä sitten niin kannustan tämmöiseen niin kuin historian seuraamiseen niin kuin tieteen teko mielessä, miksei muutenkin. Ja aika nopeastihan se on sitten niin, että Tapsakin on historiaa, että et seuraava jo tulee joku gradulainen tai niin kuin väitöskirjan tekijä, niin sit katsotaan, tai niin, että Hopkins on osa tätä Turun jatkumoa, että sieltä sitten ammennetaan. Ja puolet menetelmistä, mitä on käyttänyt, niin osoittautuu vanhentuneiksi. Niin, niinhän se aina on, että siellä, näinhän se tiede toimii, mutta onhan tässä toisaalta tullut sitten semmoisia, niin kuin tämä DNA-asia, mikä selkeästi on niin kuin siihen mitään uusinta uuttaa, mutta et niinku, et esimerkiksi varmaan loispistiästutkimuksen ja trooppisen loispistiästutkimuksen ja niinku sun osalta niinku uusi askel, ja näinhän se niinku pitää mennäkin, että kohti uusia haasteita. Et onnittelut minunkin puolestani. Hyvin vedetty. Ja tässä vaiheessa varmaan haluan vielä sen, täällä on jonkun verran on myös co-autoreita, jotka on ollut mukana näissä tutkimuksissa, niin haluan kiittää. Esimerkiksi Hanna on ollut tutkimuksissa mukana nyt Tapanin työssä, mutta myös muissa meidän pisteestutkimuksissa aikaisemmin paljon, niin kiitos ja onnittelut myös kaikille co-autoreille tässä samalla. Nyt tulee Johannalta kysymys, että jos resurssit tai korona eivät olisi esteenä, millaisen karonkan olisit järjestänyt? No niin. Rehellisesti sanoen en olisi järjestänyt. Mä en ole karonka-ihmisiä, niin mä olisin livistänyt siitä. Nyt ei tarvinnut. Joo. Me käytiin Tapanin kanssa tiedoksi kaikille niin aika paljon tässä keskustelua, hyvä henkistä ja hauskaa keskustelua jo aika pitkään, parin vuoden ajan ollaan käyty siitä, että millä tavalla nämä Turun aika tiukatkin akateemiset perinteet näkyisi siinä. Ja Tapani oli jonkun verran valmis niitä myös uudistamaan, ja mä olin sitten taas enemmän perinteisempi mies, ja on sitten ollut vähän vastavoiman, että ei nyt uudisteta ihan kaikkea, mutta toivottavasti päästään. Meillä on tarkoituksena se, että heti kun koronasta päästään sen verran, että yliopiston koronavalo ja alueella ei ole enää niin paha tilanne, mikä nyt saattaa totta kai mennä ainakin kesään asti, niin tarkoitus on se, että kokoonnuttaisiin silloin, kun Tapani seuraavaksi tulee sellaiseen hetkeen Turkuun, niin kakkukahveille nyt ainakin tuonne biodiversiteettiyksikköön ja itse asiassa Aten ja Tapanin kanssa on myös sovittu, että me otetaan myös tämä yhteinen illallinen jossain vaiheessa. Nythän tämä koronatilanne pakottaa meidät siihen, että meillä on hyvin tämmöinen erilainen, ja joudutaan näitä sinällään ihan kivoja perinteitä ja kivoja keskusteluja, mitkä tähän protokolliin kuuluu, niin joudutaan niitä sitten vähän ainakin siirtämään tulevaisuuteen. Ja tämä on sinällään aika historiallinen hetki nyt, että tämä on varmaan yksi ensimmäisistä väitöksistä nyt Turussa, jotka on niinku ihan sanan varsinaisessa merkityksessä etäväitöksiä, eli jos ajattelee vaikka missä mä oon viimeksi ollut kustoksena, niin etäväitös, niin meillä on sentään minä ja väittelijä ollaan ollut samassa salissa, mutta nyt me ollaan kolmella suunnalla Suomea, kaikki eri kaupungeissa, niin tämä on oikein todella etäväitös nyt. Sinällään tehdään vähän historiaa, ja ainakin tällä meidän puolen väitöksissä. Juhani kommentoi, että kuvitteletko, että oltaisiin päästetty livistämään? Mä oon samaa mieltä Juhanin kanssa.
No, Ilari on Turussa ja Juhani Oulussa, niin mä olisin kyllä livistynyt hyvin täällä puolivälissä. Sä oot välissä siinä. No. Sirkku on myös näköjään kommentoinut, että siinä on ne 100 litraa muuta, joita jotka on odottamassa. Nimenomaan. ja niissäkin on varmasti ihan ties kuinka paljon uusia lajeja asiassa. Että melkein pitäisi järjestää niin, että joku rupesi niitäkin käsittelemään. Mä en omana elinaikana niihin ehdi. Vihjenen, jos kuulijoiden joukossa on joku, joka haluaa tutkia trooppisia hyönteisiä, niin 100 litraa olisi hyönteisiä, mä mielellään annan niitä tutkia, kunhan käsittelee niitä varoen. Hyvä. Tuleeko vielä puheenvuoropyyntöjä tai kysymyksiä mieleen? Näyttää, tässä eipä, on... eipä varmaan. Muuta kuin, että kiitoksia Ilarille ja Atelle. Tätä on ollut joko jokin miellyttävä tilaisuus. Päästi jopa tekemään väitöstilaisuudesta melkein kiinnostavan ja katsomisen arvoisen, mikä on parempi kuin mitä mä odotin. Kyllä tämä oli erittäin hyvä keskustelu teille. Eli suuret kiitokset teille kahdelle, että teitte näin hyvän keskustelun. Ja molemmille vielä kerran isot onnittelut ja niin kuin sanottu, niin Tapania ei päästetä ihan livistämään näitä juhlallisuuksista sitten, vaan heti kun tilanteet helpottaa, niin me palaamme yhteen ja juhlistetaan ja sama koskee Attea myös. Joo. Näin. Hei, täällä on vielä sirkulla, että onko vastaväittäjällä hyönteishaavi työhuoneessa? Ja siihen on vastattukin näköjään chatissa myöskin, että on. Ai joo, Atte on jo vastannut, joo. Kyllä. Väitelijöillä saa olla hyönteishaavi ja pisteisjuliste, väittelijöillä ainoastaan toi pisteisjuliste takana. Joo. Ilarilla sitten ei ole näköjään mitään, mutta saakin kustuksena. Joo. Joo, me tästä itse asiassa tuossa ennen kuin kokoonnuttiin Tapanin ja Juhanin ja Aten kanssa vähän aikaisemmin jo tähän 11.30 koneiden äärelle ja varmisteltiin yhteyksien toimimista, niin silloin keskusteltiin myös tästä hyönteishaavista, joka tuolla huoneessa on. Ja toisaalta mua helpottaa hirveästi katsoa tuota Aten työhuonetta tuolla, niin ne on ne kaikki työhuoneet on yliopistolla aika pöytä ei ole ihan niin kuin tipto, niin mulla tulee ihan hyvä fiilis siitä, kun vertaa omaan huoneeseen, mulla on ihan samassa kunnossa. Että... Katuuskottavuutta tuo. Katuuskottavuutta, nimenomaan. Joo, hyvä. Hienoa. Joo. Ja sitten jos tulee myöhemmin mieleen kysymyksiä, niin niitä saa ihan mielellään lähettää. Munhan yhteistyötä löytyy verkkosivuilta. Ja tämän tilaisuuden tallenne ilmestyy jollain aikataululla YouTubeen vielä jälkikäteen, eli jos haluaa kerrota parhaimpia paloja, niin onnistuu sieltä, ja silloin se tulee tekstitettynä sekä suomeksi, englanniksi että ruotsiksi. Wow. Joo. Joo. Hienoa. Jollei muuta, niin mä varmaan päätän tämän tilaisuuden. Kiitoksia kaikille, kun tulitte katsomaan. Kiitos. Kiitos paljon. Hyvää viikonloppua kaikille, ja kevään odotusta.